Valta tarkoittaa kykyä saada ihmiset toimimaan tahtosi mukaisesti. Eli jos sinä esität toiveen tai käsky jollekin toiselle, ja tämä henkilö tekee tämän teon, mitä hän ei muuten olisi ilman sinun käskyä tai toivet tehnyt, niin sinä käytit valtaa siihen henkilöön. Ja valtahan on monenlaista, on asiantuntijavaltaa, tietovaltaa, rahavaltaa ja mitä vaan, mutta sosiologin Michel Foucaultin määritelmän mukaan valta voidaan jakaa kolmeen eri osaan. Niin valta on asemavaltaa, karismavaltaa ja tietovaltaa. Eli toisin kaikki vallankäytön muoto, mitä yhteiskunnassa ja yhteisössä löytyy, niin perustuu johonkin kolmeen näistä. Eli asemavalta on siis sitä, että olet joko poliisi tai tuomari tai presidentti tai mikä tahansa tällainen, niin sinä saat valtaa, koska sinä olet siinä asemassa. Mutta silloin kun sinä et ole enää siinä asemassa, niin tämä valta, mikä siihen asemaan liittyy, niin katoaa sitten sen mukana. Kun taas karismavalta on sellaista, että se on sidottu siihen henkilöön, ja sinulla joko on sitä tai sinulla ei ole sitä. Eli esimerkiksi jos olet niin karismaattinen henkilö, että saat muut pukeutumaan vaikka samalla tavalla kuin sinä tai käyttäytymään samalla tavalla kuin sinä, niin sinulla on ehdottomasti karismaa ja saat henkilöt toimimaan tahtosi mukaisesti ilman, että sinulla on mitään virallista asemaa, niin sinulla on silloin karismaa ja sinä käytät sitä karismavaltaa. Ja kun taas sitten tietovalta on siis sitä, että tietohan on aina valtaa. Jos sinulla on paljon tietoa, niin sitä kautta sinulla on myöskin paljon valtaa. Eli kaikki vallankäytön muoto, mitä yhteiskunnassa löytyy, voidaan siis jakaa johonkin näihin osa-alueisiin. Kun taas vallan legitimiteetti puolestaan tarkoittaa sitä vallan oikeutusta, ja valtahan on periaatteessa oikeutettua niin kauan kuin se koetaan oikeutetuksi. Eli jos me koetaan, että ne lait, mitä eduskunta säätää, on oikeutettuja, niin me koetaan ne oikeutetuksi, ja sitä kautta me hyväksytään ja noudatetaan myöskin näitä kyseisiä lakeja. Kun taas sitten legaalivalta puolestaan tarkoittaa sitä lakiin nojaavaa valtaa, jota ei välttämättä koeta oikeutetuksi. Toki se voidaan kokea oikeutetuksi, mutta välttämättä ei. Eli esimerkiksi jos sinä ajat ylinopeutta ja saat sakot, niin useimmiten sinä kuitenkin koet, että tämä oli oikeutettua. Ja tämähän ylinopeussakon saaminen totta kai nojaa tähän lailliseen valtaan. Mutta puolestaan diktatuurithan voivat sortaa kansalaisiaan hyvinkin paljon ja tuomita heitä mielipiteidensä takia vankilaan tai kuolemaan, niin tämäkin on legaalia vallankäyttöä siinä valtiossa, mutta ei sitä todennäköisesti koeta oikeutetuksi eikä sitä pidäkään kokea oikeutuksi siinä tapauksessa. Mutta valtaverkostojahan muodostaa yhteiskunnassa kaikkialla ja näitä on kaikkialla meidän ympäristössämme, jopa tässä kyseessä luokkahuoneessa. Kun olette samassa luokassa olleet, niin varmasti tiedätte, että ketkä siellä sitä tavallaan showta pyörittävät näin siinä teidän ryhmässänne. Ja samalla tavalla yhteiskunnassa, mitä pienemmistä ympäristöstä puhutaan, niin näitä valtaverkostoja muodostuu sitä helpommin. Eli esimerkiksi kuntatasolla voidaan ajatella, että hyvin pieni kourallinen ihmisiä lopulta pyörittää näitä pieniä kuntia, kuten Isoa Kyröäkin, niin ei siihen päätöksentekoon kovinkaan moni ihminen lopulta sitten osallistu. Eli kaikki poliitikot tuntevat toisensa ja kaikki kunnallistoimijat tuntevat toisensa, joten sillä tavalla melko pienin piirin puista tässä on kyse. Ja valtiossa toki puhutaan vähän isommista piireistä, mutta esimerkiksi monet pitkän poliitikot ja yritysjohtajat kyllä tuntevat toisensa erittäin hyvin ja seurustelevat toistensa ovat seurustelleet toistensa kanssa näin muissakin ympäristöissä aina, joten sitä kautta näitä verkostojahan muodostuu siellä ja muualla maailmassa esimerkiksi Britanniassakin on näitä vanhoja kunnon eliittikouluja, missä sitten hyvin moni tuleva poliitikko tai yritysjohtaja on sitten käynyt koulussa ja tutustunut näihin politiikkoihin tai yritysjohtajiin jo siellä, niin totta kai kun ihmiset tuntevat toisensa, niin ne muodostavat näitä valtaverkostoja ja junailevat asioita tavallaan täällä verhojen takana. Ja sitä mitä suurempiin ympäristöihin sitten mennään, joko Euroopan unionin tai maailman yleensäkin, niin näitä valtaverkostoja on, mutta niiden muodostaminen toki on ehkä vähän hankalampaa kuin pienissä piireissä. Ja Suomessahan puhutaan tämmöistä hyvää veliverkostosta, joka kirjaimesti ihan tarkoittaa tämmöistä hyvää veliverkostoa, eli meillä on tietty joukko pitkän linjan toimijoita, miespuolisia toimijoita, jotka nimenomaan tuntevat toisensa ja sitä kautta sitten junailevat asioita siellä verhojen takana. Kun taas asiantuntijavalta viittaa enemmän tähän politiikkaan sitä kautta, että meillähän päätökset ulkoistetaan näille kansan valitsemille politiikoille. Mutta nämähän poliitikot totta kai tulevat hyvin kirjavasta taustasta ja joutuvat tekemään päätöksiä asioista, joita he eivät välttämättä kovin hyvin tunne, niin silloin he joutuvat nojautumaan näihin asiantuntijoihin eri aloilta ja asiantuntijalausuntoihin. Ja sitä kautta nämä totta kai vaikuttavat sitten siihen päätökseen. Ja sehän on tietysti hyvä asia, että päätöksiä tehdään tietoon perustuen sen sijaan, että
niitä tehdään ilman kunnon valmisteluja, mutta tämä totta kai antaa näille ei-poliittisille asiantuntijoille hyvin paljon vaikutusvaltaa tähän poliittiseen päätöksentekoon, ja sitä kauttahan se on ehkä hieman epädemokraattista. Mutta jos nämä vaikuttamista ajatellaan näin yleisemmin, niin äänestäminen on helppo tapa vaikuttaa totta kai yhteiskunnassa. Eli kun tulee vaalit, niin äänestetään. Mutta politiikan ulkopuolisia vaikutustapoja, millä tavalla halutaan vaikuttaa asioihin, on esimerkiksi totta kai adressit, eli kerätään nimiä alle ja pyritään sitä kautta joukkovoiman kautta saamaan se mielipide läpi. Eli yhden henkilön mielipide ei paina yhtä paljon kuin useamman henkilön mielipide. Ja samalla tavalla voidaan järjestää mielenosoituksia, useimmiten nimenomaan jotakin asiaa vastaan, ehkä harvemmin jonkun asian puolesta, mutta näitäkin näkee. Eli ydinvoimaa vastaan ollaan järjestetty aika usein mielenosoituksia. Ja nythän muualla Euroopassa nimenomaan esimerkiksi korruptiota tai rasismia tai muuta vastaan on Suomessakin järjestetty näitä mielenosoituksia, kun taas ostoboikotit ovat hyvä tapa vaikuttaa yrityksiin, eli yrityksethän puhuvat totta kai rahan äänellä, ja jos jossakin yrityksestä esimerkiksi paljastuu, että se käyttää lapsityövoimaa jossain kolmannen maailman maassa, niin paras tapa vaikuttaa tähän on nimenomaan olla ostamatta tämän yrityksen tuotteita. Ja yleisöosastokirjoitukset, lehti- ja nettikirjoitukset ovat hyvin hyviä, tai nykyään nimenomaan hyviä tapoja vaikuttaa asioihin. Eli tämmöiset sähköpostikampanjat, eli lähetetään monille ihmisille sähköpostia siihen asiaan liittyen, tai sitten julkaistaan blogikirjoituksia tai Facebook-kirjoituksia sen asian puolesta tai jotakin asiaa vastaan, niin nämä on totta kai keinoja vaikuttaa asioihin. Kansalaistottelemattomuus puolestaan tarkoittaa sitä, tai se on tapa vaikuttaa asioihin, mutta laittomin keinoin. Eli esimerkiksi turkistarhaiskut on hyvä asia tai esimerkki tästä. Eli kettutytöt 90-luvulla ja 80-luvulla nimenomaan teki tällaisia turkistarhaiskuja, eli kun vastustetaan turkistarhausta, niin ne turvaudutaan laittomiin keinoihin ja päästetään nämä turkiseläimet sitten luontoon. Ja totta kai tämä haittaa tämän turkistarhaajan elinkeinoa ja on rikollista toimintaa, joten totta kai se on kansalaistottelemattomuutta siinä tapauksessa. Mutta lobbaaminenhan puolestaan tarkoittaa asioihin vaikuttamista ennen päätöksentekoa, ja tämä on totta kai tärkeää sillä tavalla, että asioihin on vaikeampi totta kai vaikuttaa sen jälkeen, kun päätös on jo tehty, mutta ennen kuin lähdetään lobbaamaan, niin on totta kai hyvä selvittää, että kuka asiasta voi varsinaisesti päättää. Eli esimerkiksi jos te haluaisitte tuonne koulun käytäville kahviautomaatin, niin pitää selvittää, että kuka sen kahviautomaatin oikeastaan voi sitten sallia täällä käytävillä. Eli että halutaan sitten vaikuttaa siihen, eli lopata sitä oikeaa tahoa, sen sijaan, että lopataan väärää tahoa. Ja samahan pätee nyt ihan kaikkeen, mikä se asia nyt sitten onkaan, niin pitää muistaa, että oikealle taholle pitää asia esittää oikein. Eli toisin sanoen, niin jos te haluatte esimerkiksi ankarampia rikostuomioita joistakin rikoksista, niin siitä on turha valittaa tuomareille, vaan eduskunta määrää meillä lait, niin siitä syystä valittakaa asiasta kansanedustajille. Mutta jos ajatellaan tämmöistä kunnallistasoa ja kuntalaispäätöksentekoa, niin kunnassahan kuntalaiset voivat tehdä kuntalaisaloitteen siitä asiasta vastaavalle virkamiehelle tai lautakunnalle. Eli esimerkiksi jos halutaan parempaa puhtaana pitoa tai että valot ovat pitempään päällä kunnassa talvisin, niin, tai että teitä hiekotetaan tai oli asia mikä tahansa, niin silloin pitää selvittää, että kuka sitä asiasta päättää ja kuka sitä vastaa, niin tehdään kuntalaisaloite siihen liittyen sitten sille oikealle taholle. Ja kunnissa useimmiten kun päätöksiä tehdään, niin voidaan järjestää tällaisia lausuntokierroksia, missä sitten kuntalaisille annetaan mahdollisuus ilmaista mielipiteensä siitä tehtävästä päätöksestä ennen kuin se on tehty. Eli useimmiten nykyään se avataan nettiin tällainen jonkinnäköinen kysely, missä sitten kuntalaiset saavat antaa palautetta siitä aihepiiristä. Eli Isossa Kyrössä esimerkiksi järjestettiin tällainen muutama vuosi takaperin, missä silloin kysyttiin näistä kunnan säästötoimista, eli mistä kuntalaiset haluaisivat säästää. Ja tässähän toki tuli esille oikeastaan se, että kaikki kuntalaiset haluavat oikeastaan säästää sellaista asioista, mitä he eivät itse sitten käytä. Joten se nyt oli sillä tavalla ehkä hieman yhtä tyhjän kanssa kysely, mutta tällainen lausuntakierros kuitenkin järjestetään aika usein näistä eri päätöksistä. Mutta sen lisäksi, että on oikeus vaikuttaa, eli lobata näihin päätöksiin ennen niiden tekemistä, tai yrittää saada ihmisiä tekemään niitä päätöksiä,
niin meillä on Suomessa myöskin hyvin laajat mahdollisuudet valittaa tehdyistä päätöksistä, ja kunnallisissa asioissahan useimmiten näitä päätöksiä tai valitettavia asioita on nimenomaan esimerkiksi se, että jos annetaan lupa rakentaa jotakin jollekin tontille, niin sitten valitetaan tästä asiasta ja pitkitetään sitä päätöstä. Tai jos ollaan tehty joku valintapäätös johonkin kunnalliseen virkaan, niin sitten valitetaan tästä ja pyritään pitkittämään tätä valintaa ja näin edespäin. Mutta oikeusvaltiossa tämä lupa valittaa näistä päätöksistä on kuitenkin hyvin oleellinen asia, mistä kannattaa pitää kiinni.